Kuka tätä autoa oikein ajoi? Ei ainakaan mä. Mä olin ainakin peräkantissa. Sinne se Kaapo lähti. En oo ollut ikinä näin jäänyt paikassa kuseella. Tuloo kattoo. Ai kun sä oot kuseella sitä paikkaa. No onhan tää nyt hieno paikka. Niin siis, tiedättekö missä me ollaan? No kyllähän kuskin pitäisi tietää. Olin peräluukossa. Mä olin takapenkillä. No ei kyllä itellä ole mitään muistikuvaa. Tästä tulee pitkä reissu. Jep. Hei! Hei! Mun auto! Ei ollut suurin ennätys. Tuohan lähden paskaroit vaan. Vihdoinkin sen pitää luopua siitä. Niinpä. Hei! Ei! No, jos on yhtään lohdutan, tässä on niin toimii lukot. Ei pääs kukaan pölliin. Ei varmaan pitää lähteä monta autoa, kun ei se nyt lähde käyntiin. Niin jatketaanko matkaa hei? Oottakaa, mä aika hyvästelen mun auto. Näin kiire. Hyvästi mun auto! Se oli hyvä. Hei jätkät! Oottakaa! Älä nyt tulla sieltä. Ei tässä ole koko päivän aikaa. Kato, eka kertaa enää sut juoksmassa. Haista paska. En haista. Venä oppani takaisin. Tomi! Kun sä oikeesti tiput. Avi! Tomi! Älä nyt tipu. Hei auttakaa, hei. No tuo! No en mä tiedä. Se olisi auttaa sitä. Ai jaa, no sä olit lähempänä. Niin, mitä sä tuolla takana teit? No mä olin just tulossa mahdollisimman nopeasti. Se on pitänyt hypätä se eteen, että se ei Mä tänään siis alas. Hei jäbät, hei! Tuutteko te alas, niin jos te jatkaa matkaa, niin löytää kotiakin. Okei. Ai niin. Onko se koko yö hiippinyt kiviä? Joo. Onko se koko yö hiippinyt omia kiviä? Voi mikä jättää? No mitään muutakaan tekemistä tässä on. Niin, mitä meidän piti syödä eka? Ruoka Tommi alkoi, se on koko yö tuolla veessä, niin se ampui tuolla kiviä. Niin sehän muutenkin nukkuu. Ei jätkät. Sinne meni se ateria. Jatketaan matkaa. Joo, meidän pitäis varmaan löytää meidän koti. Tiedätkö sä yhtään missä päin olla? Ei jätket, mun tähti kotiin, jos mä vähän huomannut. Ja no, moro. Moi. Siis, onko sulla ollut puhelin koko ajan? Joo, mä tuun syömään nyt, joo moi. Onko sulla ollut puhelin koko ajan? Kuin niin. Moro.